3. Olen Tuulia Ikkeläkoski. Minun viittomanimeni on. Olen ehdolla eduskuntavaaleissa 2015. Toimin tällä hetkellä muun muassa Jyväskylän kaupungin hallituksessa ja valtuustossa. Maakunnallisia luottamustehtäviä hoidan maakuntahallituksen varajäsenenä ja maakunnan yhteistyöryhmän jäsenenä. Työssäni oppimis- ja ohjauskeskus Onervassa vastaan oppimispäällikkönä opetussuunnitelmatyöstä ja johdan uudisrakennusprojektia. Ammatillisina intohimon kohteinani ovat uusien oppimisympäristöjen ja menetelmien kehittäminen.